Bö. Nyt ollaan Lempäälässä ja meillä on tulossa tänne Lempäälän johtava Capri-asiantuntija, eli Markku Majuri tänne kokeilee Capria. Morjesta. Moro. Mä just sanoin, että sä oot Lempäälän johtava Capri-asiantuntija. 85 olen autoilun aloittanut Caprilla ja silloin kun kortin sain, niin silloin aloitettiin 69 mallin 1600 GT:llä. niin, että sulla on jokunen vuosi tässä nyt. Joo, niin semmosella on aloitettu. No onko tässä nyt mitään heti sellaista tuttua, kun sä hyppäät kyytiin? Ihan reellisesti. ei ole kyllä hirveästi. Mä olin huomaavinani, että nämä oven kahvoissa on vähän sama tämmönen nouseva muoto kuin... No se on muuten joo itse asiassa. Joo. Sitten tuossa ratissa on kato niinku Springalexin toi. Mutta aika pieniä on kutistunut sekin. Mutta en mäkään tästä ole muuta löytänyt. Ei hirveästi ole kyllä tullut. Ihan niin. hienon näköinen pelihän tää. Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/Keski-Suomi. Mutta ainakin tää on vähän tilavampi. Toi on todella pieni toi on 72 vuoden toi Mark 1 tossa, niin se on todella ahdas kyllä. Joo, katsotaan sitä tuossa vähän myöhemmin, kun aurinko nousee, tai jos se nyt nousee niin, tänään, mutta vähän valottaa. Sen verran pilvistä, mutta on tää joo sillai. Nyt ajetaan uudella Caprilla, mitä ei ikinä päästy aikoinaan tekemään, kun autoilu alkoi just silloin, kun viimeiset tehtiin. Tai 86han niitä vielä joulukuussa tehtiin, niin. Mutta Suomeenhan ei tuotu kuin 81 ja 2. Joo. Sitten Saksassa myytiin 85 asti, 84 ja 85 on Saksassa ja sitten Briteissä myytiin 88 on myyty viimeiset Briteissä. Joo. Briteissä myytiin pari vuotta niin se on myöhempää. Se spesiaali, eikö se ollut? Joo. Että Saksassa on 85 on uusimpia ja sitten Briteissä mä oon kattonut, niin on niitä 280 Bruglandseja, on 88 regattuja. Joo. No osaat sä nyt lähteä tällä ajaa? Katsotaan. Oliko se täältä joku? Siitä pyöräytetään siitä viiksen päästä. Nyt on eteenpäin ja sitten toiseen suuntaan taaksepäin. Onko se nyt? Joo. Ei kun siihen lukeekin. Olen mä sen verran videoita kattonut. Tää on nyt 4 veto. Tätä saa myös takavetona, mutta... Ja siinä on vaan 2 tonnin hintaero. Se on pieni. Se on tosi pieni. Siis se on tosi pieni. Ja sitten tosin sillä takavedolla, niin siinä on, olisiko sen 40-50 kilsaa pidempi range, että jos nyt sitä haluaa. No joo, mutta kyllä se siis ehdottomasti, jos on, niin ehdottomasti 4-vetoinen. Niin. Se on niin pieni ero, että ja ainakin omassa ajossa, mitä itsellä on, niin riittäisi se pienempi matka kyllä ihan täysin, että ja kyllä tämäkin nyt näyttäisi pääsevän niin kuin Helsinkiin ja takaisin yhdellä latauksella täältä Lempäälästä. Että... Joo. Tällä ei ole se matka, ei ole sinänsä se, kun ei tule käytyä missään pohjoisissa eikä missään, niin riittää. Ei se tarvitse olla mitään ihan älyttömiä. Että... Mutta sulla oli maavara tärkeä. Maavara ja sitten just ne molemmissa päissä vetäviä pyöriä. Niin, että se on, kun tuonne maille menee siellä jo auratut tiet, niin sen takia pitää olla sitten autossa se vähän reilumpi maavara ja 4-veto. Tässä ei tainnut olla kuin joku 160 milliä maavaraa tai jotain semmoista. Niin, no on sekin vähän enemmän kuin ihan matalammissa, mutta se, että kyllä se siellä niin kuin sanotaan 20 sentin paikkeilla kun on, niin sillä sitten jo hiukan pääsee, kun tuossa on, kun tosiaan tuonne maille menee, niin siinä on se omaa tietä, semmoista mikä on talvella auraamatonta, niin sitä on semmoinen 250 metriä ja niin sinne on hankala mennä sitten, jos ei ole aurattu, niin tuolla nyt pääsee tuolla korkeammalla autolla vähän paremmin. Niin. No onko näin ensimetrien jälkeen niin ajotuntuma samanlainen? Ja niin Capriin verrattuna. No voi olla, että siinä on pieni ero. Ääni on ainakin puuttuu kokonaan. Niin, tässä ei ole kyllä niinku oikein minkäänlaista ääntä. Ei ole. Ei. Ulkona on joku sellainen äänigeneraattori, mutta sekään ei kovin voimakas. Mutta sulla on nyt käyttöautona Volvo XC60. No miltä tää siihen verrattuna tuntuu? Ei, kyllä tää ihan auton tuntunen. Mutta se on vielä korkeampi? Se on korkeampi. Siinä on 20 senttiä vai 21 senttiä maavara. Niin. Joo.
se maavara tekee siinä. Että kyllähän tässäkin niin kuin varmaan istutaan suurin piirtein yhtä korkealla melkein, mutta se vaan, että kun tuo pohja on paksumpi, kyllä, niin se maavara... Se on sen akun verran just. Niin, että tässä tämä varmaan istumakorkeus on suurin piirtein ja sen puolesta tuntuva sillä niin aika samantyylinen. Ja tässä oli hauska juttu, että tämä keltainen väri on ainut perusväri, ilmainen niin, väri. Joo, mä sitä jostain niistä videoista. Yleensähän se on aina joku valkoinen tai harmaa, mutta tässä on keltainen. Niin, eikö Capria joskus saanutkin? Se oli on se, sitä, se oli se keltainen, oli Daytona Yellow oli ainakin ja oliko keltaista joku muukin väri vielä, mutta kuitenkin. Joo, mutta oli siis tosi kirkkaita värejä ollut Capria. Se oli se sellainen vihreä. Oli, juu. Mikähän sen nimi oli? Ja sitten se oranssi, mikä mulla on se Signal Orange. Et toivois kyllä, että näin kuvaajana toivois, että olisi näitä kirkkaampia väreitä. Ne harmaat ja mustat, niin ne on vähän tylsiä kuvata. Paljon sulla tulee vuodessa kilometriä? Se on, ei tuu 20. Joo. Alle tulee. Se on joku, varmaan nyt on tällä hetkellä, toi on ollut toi auto nyt aika tasan vuoden, niin sinne on vissiin 18 tullut nyt vuodessa. Joo. Alle 20 joka tapauksessa tulee. Että mähän kuljen polkupyörällä kesät, talvet niin töissä. Joo. Että mä en käytä esimerkiksi työmatkaan autoa ollenkaan. Niin. Että nykyään, siinä on sähköstytty muuten, mulla on sähköpyörä, työmatkapyöränä. Joo. Niin sillä on kulkenut, niin ei mulla tule mitään muuta, on kaikki on sitten sitä vapaa-ajan ajoa sitten, että tuossa kun tonne maille menee, niin siinä tulee varmaan ehdottomasti eniten, kun siellä tulee käytyä tosi usein. No paljon Capria tulee vuodessa? Capriin ei ole tullut nyt 13 syksyn jälkeen yhtään. Ei yhtään? No ei. Ootko katsastuksessa käynyt? Ei. Se on 13 toukokuussa katsastettu viimeksi. Kyllä sitten mähän tein siihen katsastusremontin tuossa nyt viime vuonna ja se piti nyt katsastaakin, mutta se vaan jäi sitten vielä. Niin. Täytyy nyt katsoa, että jos se nyt jaksaisi, saisin siihen parin vuoden leiman. Niin. Ei voisi niinku paljon tällainen synkeämpi ilma olla, kun vuoden lyhyin päivä, joulukuu. Mikä onko nyt 20 eka? On. Huomenna toinen. Ei kun toinen. Eilen oli lyhyin, eli tänään on jo pidempi päivä. Niin, tänään on jo pidempi. Aika... Tökkiikö se? Tökkii toi. Joo, se ei niinku sillä ei... Joo. Se aina välillä ottaa haltuun ja... Joo, se olisi... Kokeillaanko sitten sitä ohvia kokonaan? Joo. Nyt se on pois päältä kokonaan. Siis kyllä se silti varmaan ei kun se jää, juu, ei tällä ei pysty, se heittää heti sen, joo. Kun tällä ei pysty siis sillain niinku, joo, se tekee toi, nyt vähän sai, mut tää on aika erikoinen. Tää ei oo tullut kyllä semmosella autolla niinku leikittyäkään, missä olisi nää tämmöiset nykyaikaiset järjestelmät. Niin. Se on aika erikoinen. Se varmaan sen kuuluu sillä tehdä. Joo, se on heti kun se lähtee menee, sitten kun sä yrität kääntää niinku vastaan, niin siinä se tökkää. Joo. Sitä se ei niinku kärsi. Niin, eli pitää antaa niinku, nelivedos pitäisi antaa mennäkin niinku, mutta se ratti olisi aika suorassa. Joo. Pannaanko takas? Joo, pistä vaan. Kyllä se on parempi olla. Niin on tottunut. No nyt meillä on tässä uusi ja vanha Capri rinnakkain ja voitaisiin vähän katsoa, että mitä yhteistä näissä on vai onko mitään, mutta jos nyt eka katsoo tätä koko eroa, niin tämä on ihan valtava. Se on iso, toi on useamman 10 senttiä korkeampi. Se on niinku puoli metriä melkein korkea. Se on iso. Se on kyllä. On se vähän muuttunut. Ja rengaskoko on ihan aika hurja ero. Kyllä. Että tää niinku pyörän kaari, niin tää on melkein tämän auton niinku, korkunen. Niin on. Se on se. Joo, ei siinä ihan hirveästi niitä yhtäläisyyksiä nyt ole sitten, mutta... Niin. Mutta tässä on nyt haettu tätä samaa, että tässä on tämä musta paneeli, niin kuin
RS Capreissahan oli kans mustaksi Niin, maalattu juu. toi takaosa, Niin mikä oli, sulla joo. on sininen nyt. Joo, toi oli, mikä mulla on tossa sininen, Toi niin sehän on oli musta. Ihan näyttäisi niin kuin olisi vähän haettu just tosta faceliftin valosta tätä Niin. valokuvioa. Ja sitten tällainen pieni ducktaili täällä. Joo, hyvin. Sulla on vähän isompi ducktaili. Se on vähän isompi, mutta Eli tää oli siinä RS 3100. Joo. Ja sitten niin siinä ja sitten viimeisissä ykköskoppasissa ratakapreissa, niin Joo. siinä sitä käytettiin. Joo. 2600 RS ei ollut. Joo. Ja tämähän oli nyt 3 litran, eikö se ole? Joo, 72. Ja tämähän on tämmönen ykköskoppasen Caprin myös tunnusomainen tää jääkiekkomailla kuvio tässä Juu, kyljessä. joo. Ja Et sitten- sitä ei ole saatu tähän Sitä ei ole uuteen. saatu, eikä niitä vale-ilmanottoaukkoja, jotka tosin on Niin, siitäkin nämä. otettu pois. Nyt ne on tuolla varastossa kyllä, ei Joo. tarvitse kuin porata reijät auki ja laittaa, mutta Mutta tää on nyt niitä sitten ei ole. vähän yritetty edes tätä No se on, se varmaan takaikkunakaarta. Mutta tosi se ei ole ihan onnistunut, koska täällä on ihan selvästi, tossa on tollainen kulma. Juu, Ja sitten tämä yläosa on ihan suora, että jos se pitäisi mennä vähän loivemmin tosta. Ja ja sitten, sitten tässä, joo, se on tässä kohtaa sitten on se. niin, että tämä on niinku selvästi yksi kaari, mutta tuossa on niinku useampi kaari Niinpä. sitten tossa. Siinä. Siinä. Ne yritykset oli. Siinä. Mennään sitten jos kattoo siihen, keulaa vielä. niin, että jos siihen etupäähän olisi jotain saatu. Mutta sen vielä, että kummaskaan ei ole niinku takapuskuria varsinaisesti. Tässä uudessakaan ei oikeastaan sellaista Niin. puskuria. No tosta maista. on jo, tossahan on kyllä alun perin ollut, mutta Niin on, se on tuolla varastossa. joo. Tämä näyttää vielä isommalta täältä. Joka vertaa tätä konepellin korkeutta, niin kyllä siinä vähän on. Niin tuplavaloja on nyt selvästi yritetty se saada, juu. kun on. ei nämä ole edes pyöreät. Ne on Ei tuollaiset oo. niinku, Ei otettu BMWltä. ei ole, onkohan siinä joku syy, ettei sit voi ottaa, että Niin jos ne voi on suojannut olla. sen. Niin se voi olla. Niissähän on aika paljon. Ja täällä on vielä ihan niinku halogeenipolttimot. Ja sitten tietysti tämä musta osa tässä on Niin. vähän samaa kuin tämä maski täällä. Muuten ei taaskaan. Muuten Se ei, toi- vaikka mistä päin yritettäisiin katsella, niin ei niitä kyllä nyt oikein löydy kuin nimen kohdalta. Kyllä tämä Caprin keula, niin tämähän on tämä pitkä konepelti oli niinku se tunnusomainen, mutta sitä ei ole tuohon saatu, vaikka Ei on oo. varmaan vähän yritetty Niin on, kuitenkin. mutta joo, ei se ole ihan onnistunut. Niin, kurkataan sitten tänne konepellin allekin. Siellä on pata. Mukavasti lämmittääkin. Siinä se on 3 litran esseksi. Joo. Oliko tässä mitään virityksiä Ei, tehty? se on ihan, Tää on ihan vakio. se on ihan vakio. Ihan vakiomoottori. Hyvässä kunnossa, että on se joskus rempannut aikoinaan, niin Joo. se on todella hyvässä kunnossa kyllä moottori, että käy ihan nätisti. Joo. Kurkataan sitten tännekin vielä muuta. Vertailun vuoksi. Täällä ei ole nimittäin tavaratilaa tässä. Niin no niin, siinähän se on. Sen On tää verran nyt se on vähän muuttunut. tekniikkaa kuitenkin. Oo. Mutta että tämä keulahan tässä on varmaan aika tyhjä. Joo, tää on tehty vähän sellaisia, Niin. vertaa siihen Exploreriin, niin sehän Niin on on. vähän erilainen tää. Joo. Mutta tällähän sitä on koetettu tehdä. Niin, tota sitä just, että mä mietin, että Exploreri taisi olla vähän se on, pystynyt. niin no, ei se mä mietin, että onko tää niin kuin siinä sama, mutta sit se on vaan tällä Niin, tehty. se voi olla. Kyllä. Takaikkunan kaarevuus, kaltevuus. Tästä vähän jyrkempi se on tässä vanhassa. Niin on. Mutta tää on vähän sisältä hiukan ahtaampi kuin. Niin. No mennään sinne sisälle sitten seuraavaksi. Jos mahutaan. Polvet täytyy niinku nostaa tänne. Vaikka tässä on aika pitkät ovet, niin tää penkki on aika edes kuitenkin. Se on juu, siinä on, kun nämä ei ole ihan tehtaan jäljiltä. Mä luulen, että alun perin noi alkuperäiset penkit on mennytkin varmaan vähän taaemmas, Joo. taka menikin. Että tässä on. Niin, tässä oli tää kahva. Kun tää vähän nousee. No, siitä löydetään Mutta on vielä. tää kyllä aika pieni. Kyllä tää niin kuin aika lailla hakemalla haettua nyt on kyllä. Mutta mä odotin, että olisi ollut nämä pyöreät suuttimet, nämä ilmasuuttimet tuolla, mutta ei siellä ollut sellaisia. Ja sitten ei myöskään tätä mittariston kehystä. Ei niinku. Ei. Ja sulle ei ole nyt se Spring-Alex-ratti, vaan tää on tää. Tää on Fordin ihan oma. Tämähän oli siis 2- ja 3. Capreissahan oli tämmöistä
kolmosessa ainakin oli, mutta saattoi olla kakkosessakin. Ja vähän tiiviimpi tää tunnelmakin. Tää on aika lailla tiiviimpi ja takana se on sitten vielä tiiviimpi, kun jos tonne vääntäytyy, niin sinne ei edes mahdu. Niin. Et se on sitten kyllä niinku todella tiivistä. Mutta siellä on tollanen ihan kunnon käsinoja, että on niinku... Kyllä siellä sen puolesta sitten kun sinne pääsee niin kyllä siellä sitten on, mutta jalkatilasia on todella onneton, vaikka meillä ei olisi istuimet niin takana kuin pitäisi niin kuin oikeasti olla, että saisi niin semmoisen hyvän ajoasennon. Mutta täytyy sanoa, että tässä on kyllä paremmat penkit kuin tossa. Nämä Recaron penkit. Niin no nämä on kyllä hyvä. Sivuttaistukea on kyllä hyvin. Näissä on kyllä. Et onhan tää niinku ehkä nykyperseille vähän kapea tää lesti, mutta niin siis sivuttaistuki on kyllä ihan hyvä ollut. Että nämä oli sen ajan parhaita penkkiä. Nämä oli muuten ehdottomasti. Mutta se on, jos tohonkin saa jokut vähän paremmat, niin kyllähän se sitten, noi vakiopenkit nyt ei ole kovin... Sulla on tää lisävarustettu tuhkaluukkukin, eikö tää ollut? Eihän sitä ollut kaikissa. Kyllä, siis on tää, oli. Mulla ei ollut missään autossa tota. Jaa. Tää on siis Caprin oma. Ihan, joo. Kyllä tää on ihan orkkissa näköjään sinne jonkun karkkipaperi. Se on varmaan ollut lisävarusteena sitten. En tiedä, osaa sanoa. Ainakin GT-malleissa. Ja kello löytyy tuolta. Ja jopa toimii vielä. Ja kaikissahan ei ollut tätä keskikonsolia. Se oli GT:ssä. L-malleissa ei ollut konsolia ollenkaan. GT:ssä oli keskikonsoli ja sitten näitä pikkumittareita ei ollut muuta kuin GT:ssä. Näitähän oli sitten montaa versiota. Oli GT, L, GT, XL ja sitten oli se GTXLR. Joo, kyllä. Niitä oli useampi versio. Tämä on itse asiassa GTXL. Joo. Tuulilasikin on aika pysty verrattuna tuohon uuteen. Niin, no. Ja kaareva kulmista. Että onko tässä niinku mitään parempaa tuossa uudessa? No ainakin äänet. No niin, otetaan soundchecki. No niin, kyllä. No, mutta tähän kohti on varmaan nyt hyvä lopettaa tämä uusi vastaan vanha, tai tämä, mikä vuosimalli tämä on? 72. Niin, eli kuitenkin periaatteessa 69 tätä alettiin tekemään. Niin tämä on nyt niitä ihan kuitenkin ensimmäistä. Oliko tässä on noin faceliftin takavalot? Joo. Mutta ne on itse asiassa kyllä ihan tarkkoja, kun ollaan, kun tämä on 72, niin noi etuvalot, parivalot ja sitten noi takavalot, ne on vaihdettu. Kun ne tuli 872 faceliftiin tuli ja tämä on toukokuussa 72 tehty, niin tähän mä vaihdoin ne jälkikäteen. Joo. Että se on. No mutta tää oli tällä vertailuvideo nyt tällä kertaa. Ja käykää kommentoimassa, että mitä mieltä te olitte. Ja niin mitä mieltä sä olit nyt tosta uudesta? Se on, siis autonahan se on ihan ok. Niin. Että sitten kun ei vaan mietitä sitä Capri-hommaa siinä tämmöisenä vanhana Capri-kuskina, niin autona ihan ok. Niin. Ei siinä ole niinku mitään, että eihän se nyt nimi tavallaan autoa pahenna. Niin. Että se on nyt, mutta autona ihan ok, kyllä ei siinä ihan ok ajaa ja kaikki, että ei mitään, kyllä se hyvin kiihtyy ja menee. Ja toikin muuten puuttuu toi pahka tosta konepellistä tuossa uudessa. Senkin olisi voinut laittaa. Niin on. Ehkä ne on yrittänyt. Mutta tämmönen. Käykää kommentoimassa ja tykkäämässä ja käykää tilaa kanava, jos on vielä tilannut ja palataan seuraaviin sähköautovideoihin. Bye bye. Moi.